Moi! Me ollaan Loviisassa ja meidän kaupunkikierros alkaa yhdestä Loviisan ihanimmista puistoista, Kappelin puistosta. Loviisan läpi menee myös harju, josta löytyy aivan ihanaa metsää, johon on ihana tulla virkistäytymään kuumana kesäpäivänä. Loviisan paras näköala löytyy Kukkukiveltä. Kukkukiven ylimmästä kerroksesta avautuu aivan loistava näkymä Loviisan saaristoon. Loviisassa löytyy yksi Suomen parhaimmista tenniskentistä. Sen jälkeen kun on käynyt taas hikoilemaan, niin on helppo pulahtaa mereen tien toiselle puolelle. Loviisassa löytyy toinen Suomen merilinnoituksista, Svartholm.